Kännykässä ei ole kenttää, vaikka olet aivan salon kupeessa. Teijon ruukeilla kuhisee väkeä, joka elää aivan toista aikaa. Mitä jos löytäisit itsesi yhtäkkiä 1700-luvulta? Näin käy Marille Matilde Dahlin kesänäytelmässä Ruukin avain. Mari on tullut vuodesta 2008 ja joutuu sitten 1743 vuoteen ja on totta kai vähän hämillään siellä sitten ja siinä sattuu kaiken näköistä sitten. Ruukin avain on yhteistyöprojekti, jossa Teijon alueen vakituiset asukkaat, vapaa-ajan asukkaat ja useat yhdistykset ovat yhdistäneet talkoovoimansa luodakseen aikamatkan myös tämän alueen elämään. Näytelmäidea alkoi muhia Matilde Dahlin kesäasukkaiden Juhan ja Päivi Sturkoodin mielessä. Sillä on kiehtova historia ja täällä on jo 10 vuotta minun päässäni pyörinyt mahdollisuus ja idea rakentaa jotain uniikkia. Mä rupesin itse asiassa jo tarkastelemaan, että mitäs täältä kaikkea saisi ja hain kirjastosta materiaalia ja juttelin vanhempien ihmisten kanssa täällä ja löysin sitten 1700-luvulta tarinan, jossa kreivi Klaus Flemming, viimeinen aatelinen omistaja, myy omaisuutensa turkulaiselle kauppiaalle Jakob Johan Cheekille. Mutta Flemmingin poika ei tyytynyt isänsä päätökseen, vaan alkoi vaatia omaisuutta takaisin. Tästä syntyy näytelmään ristiriitatilanne, jonka keskelle nuori Mari tupsahtaa. Se oli ihan mukava idea, että tässä siirrytään aikamatkaa, tehdään. Että tavallaan se viehättää ehkä eniten tämä, että tässä on nämä vanhat puut ja ollaan muussa ajassa. Aikamatka tutustuttaa katsojan Teijon ruukkialueen menneisyyteen. Tämä on historiallisesti arvokas, matildalaisille arvokas. Tämä on oikeastaan kulttuurillisestikin hyvin arvokas koko Perniön kunnalle. Tämä on kuitenkin ruukkimiljöö, jos on tehty vuosisatoja töitä. Nyt me ollaan kattoja saatu korjattua ja me tehdään tänne tämmöistä. Meillä on tuo kyläkonttori tuossa, missä on näyttelyitä joka kesä ollut ja sitten myöskin kahvilatoimintaa. Ja täällä on ollut vähän, tässä on Tildan ja Huldan puoti, jossa on vanhaa tavaraa ja sitten meillä on kesäjuhlia ja meillä on konsertteja ja sitten me tehdään teatteria, kulttuuria, kaikennäköistä, mikä kuuluu tähän alueeseen. Tähän projektiin osallistuu kaiken kaikkiaan noin 50 näyttelijää, vanhimmat yli 70-vuotiaita ja nuorimman laskettu aika on 2 viikon kuluttua. Eli hyvällä syyllä voi sanoa, että Päivi ja Juhan on saanut liikkeelle koko kylän. Niin se on. Viiat ja rengit, ne tulee ja menee. Taateli jää. Niin se oli minusta ihan mielenkiintoista lukea, että tuolla tavalla hän olisi voinut puhua ja miten ne suhtautui toisiinsa ja suhtautui just palvelusväkeen ja kaikkeen tällaiseen. Niin se oli mun mielestä ihan mielenkiintoista. Mä oon aina kiehtonut kaikki vanhat rakennukset ja arkkitehtuuri ja muutenkin nyt vähän tietää, että miksi täällä on näitä rakennuksia ja mihin niitä on käytetty. Käyvät mukamassa etsimässä avaimen. Ei vaan, varastavat vasta leivottua heti kun käännän selkäni. Kyllä tämä on aika tärkeää yhdistää ihmiset ja tämä tuo vähän uutta verta tänne kylään. Täällä kaikki toisensa tuntee hyvässä ja pahassa, että pikkuinen kylä, mutta kiva on tehdä porukassa ja ei tätä tekisi ole, että on hauskaa. Mutta vielä ei pelota se ensi-ilta. Ei se oikeastaan pelota. Vielä. On Ruukin rannassa